Meiltä tulee yllätysjouludroppi ja tätä myydään ainoastaan 2 tunnin ajan. Mä paljastan videon lopussa tämän myyntipäivän, mutta sitä ennen niin vähän taustatarinaa, että miksi just tämä malli. Me julkaistiin tämä lasermalli viime huhtikuussa ja mä voin suoraan paljastaa, että se meni täysin pieleen. Se ei tässä vaiheessa enää ole epäselvää, että miksi näin pääsi käymään, koska huhtikuussa ei tämmöisiä pimeitä säitä ole enää ollenkaan. Nämä on ollut nyt pöytälaatikossa melkein vuoden ajan ja sen myötä halutaan tehdä teille yllätys jouludroppi 18.12. kello 19-21. Ja niin kuin näkyy, niin näitä on todella rajattu erä ja me ei tulla myymään näitä enää ikinä. Joten kello 19.00 kannattaa olla valmiina sivuilla, koska me ei tulla tietää, että tullaanko nämä myymään loppuun siinä 2 tunnin aikana. Mutta yksi asia on varma. Kello 21 loppuu myynti.